Moikka! Tänään olisi tosiaan tarkoitus tehdä akuankkakakkutikkareita. Ja näihin tikkareihin sä tarvit kakkua. Mä ostin tällaista jotain sitruunakakkua. Sitten tuorejuustoa. Mä ostin vadelmaa, koska sitruuna ja vadelma menee tosi hyvin yhteen. Valkosuklaata. Ja sitten jotain tikkuja. Nää on ihan grillitikkuja, jotka mä oon halkassut kahtia. Myöhemmin sä tarvit vielä M&M-skarkkeja sekä maitosuklaata. Aloitetaan sillä, että ruvetaan repimään tuota kakkua ihan tällaisiksi pieniksi murusiksi. Ja sitä saa repiä ihan niin paljon kuin haluaa. Mulla ei ole oikein mitään reseptiä tähän, että mä vaan tein. Ja sen takia nämä meni varmaan vähän pieleen. Sitten pistetään toi tuorejuusto tonne joukkoon. Ja laittakaa vähän vähemmän tuorejuustoa kuin minä. Että musta tuntuu, että sen takia nämä meni vähän pieleen, kun mä laitoin tätä vähän liikaa. Mutta mulla ei ollut mitään reseptiä, niin mä en oikein tiennyt mitä seurata. Mutta joo, tuorejuustot joukkoon ja sit alkaa tää kiva osa, kun ruvetaan käsillä sekoittamaan. Tota on ihan turha sekoittaa niin kuin millään lusikalla tai millään, koska sä joudut kuitenkin käyttää käsiä. Niin kannattaa vaan suoraan mennä käsien kanssa. Ja sit se on valmista, kun siitä saa tollasen ison pallon muotoiltua. Ja sitten ruvetaan tekemään itse kakkutikkareita, eli tehdään tosta isosta pallosta vähän pienempiä palloja. Kannattaa vähän mustaa niitä tosiaan käsissä ensin ja sitten pyöritellä tollasiksi palloiksi. Sitten kun sulla on kaikki pallot pyöritelty, niin otetaan ihan vaan yksi pala valkosuklaata ja heitetään se mikroon sellaiseksi 30 sekunniksi. Ja sitten sekoitellaan ja jos se ei ole vielä sulannut, niin sitten pistetään 30 sekunniksi uudestaan. Ja dipataan noita tikkuja tuohon valkosuklaaseen ja pistetään ne noihin palloihin. Toi valkosuklaa on vähän niin kuin liimaa, ettei ne sitten lähde irti noista tikuista. Ja sitten kun noissa kaikissa palloissa on tikut, niin pistän ne joko jääkaappiin tai vaikka parvekkeelle puoleksi tunniksi vähän jäähtymään. Ja sitten puolen tunnin päästä ruvetaan sulattelemaan vähän suklaata, eli mä käytin ihan kokonaisen levyn mun valkosuklaata. Ja se heitetään sitten taas mikroon ihan puoleksi minuutiksi, ja sitten jos se ei ole tarpeeksi sulannut, niin taas puoleksi minuutiksi, mutta sekoita siinä välissä. Ja tosiaan valkosuklaa palaa tosi nopeasti, joten kannattaa tehdä noin. Sitten tulee tää kriittisin vaihe, eli kakkutikkareiden dippaus suklaaseen. Tässä voi mennä sit kaikki pieleen, ja niin mulla menikin, joten olkaa varovaisia. Ja sit jos jotain kiinnostaa, että miksi mä teen hirveästi leipomisvideoita, niin tässä on syy. Nää meni ihanasti pieleen. Ja sit kattokaa, kun nää onnistu, mut sit nääkin meni hienosti pieleen. Joo. Seuraavaksi tesojaan taas puoli tuntia parvekkeella. Sä tarvit M&M-skarkkeja. Ja mä otin niistä tällaisia eri värejä, koska mä haluan tehdä myös tupunhupun ja lupun. Sitten leiketellään keltaisia nokiksi ja vihreä, punainen ja sininen tupunhupun ja lupun lippiksiin. Ja noi karkit meni aika helposti puoliksi, joten se oli kiva. Sitten otetaan pari palaa maitosuklaata mikroon. Ja kuten tiedätte, puoli minuuttia sekoitus ja puoli minuuttia. Ja sitten päästään koristelemaan. Eli tästä tulee nyt aku. Dipataan ensin maitosuklaaseen yksi sininen karkki ja litistetään se tuohon paikoilleen. Ja toivotaan, että se pysyy. Sitten kädet on vähän suklaassa. Pyyhitään ne. Okei. Sitten toi keltainen karkki dipataan valkosuklaaseen ja se tulee tosiaan sitten nokaksi tohon noin. Ja lakki vähän valuu, voi ei. Noin, hienoa. Ja sit otetaan tollanen tikku ja dipataan se tonne maitosuklaaseen, tehdään akun hattuun noi ihme jutut, mitkä sillä nyt onkaan sen hatussa. Ja dipataan uudestaan. Ja aku tarvii tietenkin myös silmät, joten tehdään ne myös tuolla maitosuklaalla. Ja kattokaa, kuinka paljon mun käsi tärisee. Tää on tarkkaa työtä. Ja kuten mä tuossa aikaisemmin myös sanoin, niin mä halusin tosiaan kokeilla tehdä tupun, hupun ja lupun. Ja näihin mä laitoin ensin kokonaiset karkit ja sit siihen niinku sen eteen vielä puolikkaat karkit niinku lippiksiksi. Ja sitten tein ihan samalla tavalla kuin ton akuankan.
Mutta joo, tässä on tosiaan lopputulos. Näistä ei tullut ehkä ihan niin hienoja kuin mä kuvittelin, mutta ihan kivoja. Joo, toivottavasti tykkäsitte videosta ja eipä mulla muuta. Me nähdään ensi videon parissa. Moikka!